erittäin hyvän runon. Äh, ja se on tästä kirjasta. Äh, tiitiäisen satupuu. Että nämä prekrasne finskai poitessa. Hetkinen, missä se on? Muusa ja ruusa. Kirsi kunnas, tiitiäisen satupuu. Että zbornik stihov znamičatelne finskai kirsi kunnas. Muusa ja ruusa. Muusa ja ruusa, iloiset possut, jalassa vaaleanpunaiset tossut ja rusetti saparossa. Muusa ja ruusa nöffeli nöf, nöf ja prinsessainen töffeli töf töf ja kuningas Barbarossa asuivat kartanossa. Muusa ja ruusa iloiset possut antoivat prinsessan jalkan tossut ja rusetin saparosta. Muusa ja ruusa prinsessaista neuvoivat syömän kaukalosta ja prinsessa töffeli töff töff, nauroi, nöffeli nöff nöff. Muuse ja ruuse iloiset possut antoivat kuninkaan jalkaan tossut ja rusetin saparosta. Muuse ja ruusa kuningasta neuvoivat syömään kaukalosta. Vaan kuningas Barbarossa huusi: possali oli possa, possa oli possa, possa oli possa, vihoinen kuningas Barbarossa ja rusetti saparossa. Ja sien korvat, ja sien kärsä, ja sorkat laavan lammikossa, niin kuningas possoksi muuttui, koska liikistä suttui.